mä oon sitä mieltä, että se miten ihminen harrastaa seksiä, niin siitä voi muutenkin niinku saada aika paljon irti, että millainen ihminen se on muussa elämässä. Esimerkiksi, mä oon aika semmonen, niinku mä tykkään niinku aistii, että mitä se toinen haluu, niin mä tykkään niinku ehkä silleen niinku tehdä asioita, mitä se digaa tehdä. Ja mä oon aika paljon sellainen niin kuin miellyttämishaluinen ihminen muutenkin arjessa. Ja mä tykkään, että konflikteista vältytään. Ja tiedätkö, niin kuin, että onko kaikille nyt hyvä olla ja kaikille kiva. Mä menen kaiken suhteen aina, miten niin kuin tilanne vaatii. Että jos joku haluaa, että mä oon power bottom. Lopeta. No eikö sä tiedä sitä termiä? Power bottom? No siis silleen niin kuin tosi anta. Me on pahoillani, mutta me en tiedä tätä termiä. Siis power, sillä, onko niinku, se niinku... Ei, se on vislaamista. Vislaamista? Mitä se on? Mitä se on, kun sä niinku laitat... Fistaamista. Niin, fistaamista. Vislaamista. Vähän eri meininki kuin... Osaat sä vislaamista? Mut power bottom on siis semmonen niinku, ketä haluaa aina olla, että häntä niinku... Rysäytetään. Niin. Hän ei ikinä pystyisi olemaan toppina. Miten me päästiin tähän power bottomiin? Mä olin muista selittämässä, minkä jälkeen te tipahditte. Elikkä mä voin olla power bottom. Joo. Tai sit mä voin olla silleen niin kuin all over the top guy. Siis mitä tilanne vaatii, niin mä oon vähän kuin... No miten mä selitän tän niin kuin parpapapat? Elikkä parpapapa pystyy muuttamaan muotoa. Muuntautumis. Älä nyt parpapapaa sekoitaan powerbottomiin ja all round upper guy. Mikä se oli? Mutta toi parpapapa ei ole mikään yleinen seksitermi, eli älkää käyttäkö sitä. No, aina.